Bö. Nyt ajellaan sitten tällaisella hieman erilaisella ja täysin uuden luokan sähköautolla, mitä on aikaisemmin vielä Suomessa nähty. Ja no, nyt on marraskuun puoliväli ja säät on mitä on, niin mä halusin kuitenkin nauttia hetken tästä avoautomaisuudesta niin täysin rinnoin. Niin ajetaan nyt sitten hetki täällä kauppakeskuksen parkkihallissa, niin päästään edes vähän tunnelmaan. Täytyy sanoa, että kyllä tässä pääsee aika hyvin tunnelmaan, koska aika jännä fiilis. Mulla ei ole koskaan ollut itsellä avoautoja. En muista, että olisin koskaan ajanutkaan. Ja nyt kun se katto loppuu tähän ja tuntuu, että multahan lähtee hattu päästä, jos mä lähden ajaa tällä. Varmaan lähteekin. On kyllä näyttävän näköinen auto, kun se oli tuossa rivissä tuolla latauskentällä, niin kyllä erottu selvästi, että näytti ihan joltain Ferrarilta suorastaan. Vois sanoa, että sähköferraria odotellessa, niin täytyy varmaan sitten tyytyä tähän MG Cypsteriin. No en tiedä, onko tässä nyt mitään tyytymistä. Tää on kyllä aika makea auto. Tällä viikolla ollaan kurvailtu muutama päivä tällaisella uudella autotyypillä sähköautoissa ja tässä on kyseessä nyt MG Cyberster, miten se nyt sitten suomalaiseen suuhun kääntyykään, mutta kyseessä on siis Cyber tai Kyber Roadsteri, eli tällainen kaksipaikkainen avoauto ja tällaisia ei ole vielä sähköautorintamalla nähty täyssähköisenä ja täytyy sanoa, että tää on kyllä aika kiva peli. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. No aloitetaan taas ulkopuolesta ja siinähän nyt sitten riittääkin katsottavaa ja täytyy sanoa, että tää on kyllä kääntänyt katseita, kun ollaan vähän tuolla Kiukkusen Hesamiehen kanssa käyty Helsingin keskustassa kurvailemassa katto auki marraskuun synkkänä iltana, niin kyllä siellä ihmisillä oli hymyt huulilla, kun ne näki avoauton katto auki. Ja ei ollenkaan huono siis ollut. Täällä oli ihan lämmin sisällä, vaikka katto olikin poissa. Tietysti penkin lämmitykset ja muut päällä, niin kyllähän täällä ihan hyvin tarkeni. Mutta siihen ulkonäköön. Mä löydän tästä monenlaista autoa. Mun mielestä tuossa keulassa on vähän Ferraria ja sitten siellä on vähän Corvetteja ja perästä löytyy vähän Lotusta. Jos nyt keulasta aloitetaan, niin hyvin tollanen pitkä ja kiilamainen, laskeutuu todella alas toi keula, tietysti ilmanvastuksen takiakin, niin tää on kyllä varmasti aika liukas noin niin kuin ilmanvastuksen kannalta, että tässä on kyllä hyvin linjakas muotoilu. Kylkilinja se nyt kauheasti, jos se on tollanen hyvin tasainen, kaareva pinta, siinä on tuossa etulokasojan takareunassa pieni tollanen syvennyspokkaus, joka on vähän samaa nuoliviitettä kuin sitten löytyy tuolta takavaloistakin. Mulle oli ehkä pikkusen liikaa noi takavalon tuollaiset nuolimaiset vilkut ja sitten se jarruvalot, mutta kyllä siihen nyt on ehkä tottunut ja sitten toi Kiukkunen Hesamies sanoi, että siinähän on suoraan viite tähän brittilipun Union Jackiin, jossa on siis se risti, niin tavallaan se on puolet siitä lipusta vähän niin kuin siinä. Että okei, hyväksytään tää selitys ja onhan se kyllä aika näyttävän näköinen se takapää, varsinkin sitten pimeällä, kun se koko takapäässä on kunnon valot. Iso valonauha menee koko auton leveydeltä ja sitten vielä nuolivalot siihen päälle. Ja kattohan sitten menee sähköllä alas ja sitten on avoautosta kyse ja mun mielestä on kyllä hyvin saatu kuitenkin tuonne takakonttiin tilavuutta, että se on kieltämättä aika matala se kontin korkeus, mutta toisaalta siellä on varmaan aika kivasti niitä litroja ja se on todella pitkä. Et melkein olisi toivonut, että siellä olisi vielä ollut läpilastausluukku tänne, niin sitten olisi voinut jotain suksia tai jotain muuta pidempääkin tavaraa sitten hätätilassa kuljettaa sieltä. Mutta hyvin on saatu kyllä toi kattomekanismi tohon menee kivasti paikoille ja ei ole sen kanssa ollut mitään ongelmia. Mutta sitten se yksi erikoisuus tässä autossa on noi Twizy-ovet, eli niin kuin Lambo-ovet, eli saksiovet. Eli nehän nousee saranoitu tuosta oven etupäästä ja ne nousee sitten tuohon pystyyn. Ja
ihan hyvä ratkaisu, koska nyt kun on tämmöinen 2-ovinen auto, niin ne ovet on aika pitkät, niin parkkipaikalla olisi muuten aika vaikea päästä autosta ulos, mutta kun se on saksimalli, niin silloin se ei vie sivusuunnassa kovinkaan paljon sitten tilaa. Ja siinä on antureita, on sekä ylöspäin että sivulle, että jos se havaitsee, että siinä seisoo vaikka liian lähellä, niin sitten se pysäyttää sen liikkeen. Ne toimii siis sähköisesti. Ja jos se anturi havaitsee, että nyt on jotain estettä liian lähellä, niin sitten pitää manuaalisesti jatkaa sitä oven avausta. Ja tuulilasi on tosi luiska tai vino, että tosi loivassa kulmassa. No ehkä sitten päästäänkin tänne sisäpuoleen ja täällä on kyllä sitten aika tiivis tunnelma. Täytyy ottaa jokaisesta kiihdytyksestä kaikki irti. Niin, täällä on tiivis tunnelma, kun tää on 2-paikkainen. Penkeis mun mielestä vähän niinku näissä loppuu nyt säätö kesken. Voisi sanoa, että tää ergonomia on nyt tän auton nyt se suurin heikkous. Ja se on niinku vähän ärsyttävääkin, että tää penkki on tosi lyhyt. No okei, annetaan se anteeksi. Kyllä urheiluautossa saa olla vähän pienemmät penkit, mutta sitten että tätä etureunaa ei saa säädettyä niin kuin erikseen ylöspäin. Tässä on vaan niin kuin tämä koko korkeussäätö. Et mä en saa tässä kyllä niin kuin hyvää asentoa millään. Että tää on niin kuin vähän liian lähellä. Vähän toivoisin, että saisi penkkiä kauemmas, mutta se pysähtyy tuonne takaseinään. Ei saa myöskään kallistettua enempää kuin se nyt on. Tää on niin makavas asennus kuin tää voi olla. Että mä en saa tässä nyt ihan mieleistä asentoa. Kyynärpäille on ihan hyvät paikat tässä. Sitten tää polvitila tässä on myös ongelma, koska mä joudun pitää tämän ratin aika yläasennossa. Jos mä laittaisin sen tähän ala-asentoon, niin mun käsi ottaa aina sitten tuohon omaa polveen kiinni. Että tää on hyvin tämmönen urheiluautomainen tämä kajuutta täällä. Ja sitten täällä toisen puolella, vasemman puolen polvi, jos ottais vähän tällaisen rennomman cruising-asennon, niin sit painaa taas tällä polvella tätä selkänojan säätöä. Tila loppuu vielä nopeammin kesken, kun se alkaa ahistaa. Et jos nämä painikkeet tai nämä penkin kytkimet olisi nostettu vaikka 10 senttiä ylemmäs, tässä olisi ollut vielä tilaa, niin sit tätä ongelmaa ei olisi pitkäjalkaisella. Tämä penkki on kyllä nyt aika pettymys, eikä tässä ole kyllä mitään sivutaistukeakaan. Tuommoinen kunnon Audin penkin mitat kopioitu tähän, niin sitten ei olisi mitään ongelmaa. Ja myös sitten se juttu, että tässä istutaan suhteellisen korkealla kuitenkin ollakseen roadsteri. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä tuulilasin yläreuna tulee niin kuin vähän ahdistavan lähelle mua. Ja sitten taas toisaalta tämä peili blokkaa näkyvyyden tohon suuntaan oikeastaan täydellisesti. Että täytyy täältä aina kurkkia peilin ali sitten, kun kääntyy risteyksissä, ettei aja kenenkään yli. Et kun penkkiin saisi 5 senttiä alemmas, niin aika moni näistä ongelmista ratkeisi. Mutta vähän tässä nyt on tehty tällaisella aasialaisella mitoituksella tämä ohjaamo, että se on kyllä nyt mulle ollut vähän pettymys. Mutta muuten tämä auto ei ole ollenkaan pettymys, että tämä on ollut suorastaan kutkuttavan mukava ja mä oon jopa vähän harkinnut, että teinkö mä nyt väärän teon, kun mä tilasin sen bussin, että olisiko mun kuitenkin pitänyt tilata tällainen MG Roadsteri tai Cybersteri. No infotainmentissa on nyt näyttöjä enemmän kuin laki sallii, eli 4 näyttöä. Tässä on kuljettajalle 3 näyttöä, toi keskinäyttö ja sitten kummallekin sivulle vielä omansa. Ja sitten on vielä tää lämmityslaitteen kautta infotainmentin keskinäyttö. Ja ajosuunnan valitsin löytyy sitten tästä keskikonsolista. Ja sitten nämä ovien avaus- ja katon avauspainikkeet on myös tässä keskikonsolissa. Ja se on ihan hyvä paikka niille kyllä. Siitä ne löytyy. Ja on tuollaiset tukevanoloiset nappulat, että tuskin ihan helposti hajoaa myöskään. Ja ajosuunnan valitsinkin on yllättävän kiva käyttää. Siinä on niinku oikeastaan tällaiset vetopainikkeet ajosuunnalle eteenpäin ja taaksepäin. Sitten painonapit tolle neutraalille ja parkille. No niin kuin varmaan kuulittekin, niin yksi tämän auton hienoja puolia on nämä äänet. Tulee Porsche mieleen aika voimakkaasti tuollainen bokserimainen matala ääni. Ja se on mun mielestä viritetty just hyvin, että se tuntuu sille, että tässä on vääntöä tässä autossa niin kuin tässä onkin. Mutta se ääni on jotenkin tosi hyvin sopusoinnussa tämän väännön kanssa. Ai että.
Ja se ei ole kuitenkaan semmoinen keinotekoinen, että sä kuulisit sen. Eikä se ole sellainen niin kuin Hyundai Ioniq 5N-tyyppinen nelipyttyinen turbo, pihisevinen turboinen ja välikaasupaukutuksinen, vaan se on niin kuin vaan kiihdyttäessä se ääni. Ja mun mielestä tosi hienostunut. Mutta vielä palataan näihin näyttöihin, niin tässä kuskin keskinäytössä näkyy toi tehomittari, joka on vähän niin kuin kierroslukumittari, sitten noita kulutuksia saa siihen. Ja sitten täällä vasemman puolen näytös, niin sieltä löytyy puhelin ja navigointia. Onko siellä joku soitinkin? No, siellä on radio, mediasoitin ja sitten Android Auto. Ja oikeanpuoleisesta löytyy sitten näitä latausvalikoita ja jäljellä oleva toimintamatka. Energian kulutus näkyy, että nyt on mennyt 8% lämmitykseen ja 89% tehoon eli ajamiseen. Mittaristossa on tietysti näitä vakionopeussäätimen painikkeet ja sitten löytyy tällainen Supersport valintapainike, jolla saa tämän ajomoodin valittua nyt sitten nopeasti tähän Comfortin tai sitten tämän Supersportin välillä. Noilla muilla ajomoodeilla toi kaasuvaste on vähän laiskempi ja sitten Supersportilla se on niin kuin ihan välitön ja hyvin pienellä viiveellä. Myös neliveto tuntuu olevan koko ajan mukana silloin kun toi Supersport on valittu, että se ei odottele sitä mukaan kytkeytymistä. Hyvä fiilis täällä ohjaamossa muuten on, että täällä on ihan niin kuin mun mielestä laadukkaat materiaalit, eikä ole sellaista Kiina-ilmiöä täällä nähtävissä. Oikeastaan ainut juttu on tässä keskikonsolissa, missä yleensä on se kiiltävä muovi, niin nyt tässä on tällainen keinotekoinen, ehkä vähän tällainen Forget hiilikuitu, joka nyt on kuitenkin muovia, kun äänestäkin kuuluu. Se on ehkä semmoinen ainut sellainen Kiina-ilmiö tässä autossa. Ja tietysti toi infotainmentin grafiikat, niin niistä nyt ehkä tunnistaa, että tämä on kuitenkin kiinalaista sukua tämä auto. Mutta se on kyllä parantunut MG:ssäkin koko ajan. Sitten täällä on kyllä vielä, tässä on siis suomenkieliset valikot, siellä on vähän sellaisia käännöskukkasia jäänyt edelleen. Eli esimerkiksi täältä löytyy valikko kuormattava ajoneuvo, jossa on siis paljonko on matkaa jäljellä. Tähän muuten täällä oli jotain hassuja nimityksiä vähän valikoille, mutta ei nyt mitään sellaista, mitä ei sitten ymmärtäisi. Kuljettajan väsymyksen valvonta. Sitten ovien lukituksessa, avauskorkeus, kuinka korkealle se nousee. Mutta ne varmaan saadaan tässä softapäivityksissä korjattua, että sikäli en ole huolissani ollenkaan. Ja sitten tietysti tämä kangaskatto, niin kyllähän sieltä äänet tulee selvästi enemmän läpi sitten kuin peltikatosta, mutta ei se nyt mitenkään häiritsevä ollut. Että vähän sama kuin siinä Fiat 500e Cabriossa, niin sitten kuulee paremmin, että mistä suunnasta joku auto lähestyy, kun kuulet 360-asteisena sen kohteen. No sitten tästä ajettavuudesta, niin mun mielestä tää on aika mukava ajettava, että tässä on sopivan pieni ensinnäkin ohjauspyörä, sopivan jämäkkä tää ohjaustuntuma. Tässä on aika tiukka alusta, mutta tässä ei ole siis mitään säädettäviä iskareita eikä semmoista. Tähän autoon aika hyvä kompromissi, ettei ole kuitenkaan niinku semmonen, että paikat irtoilisi hampaista tai munasarjat jäisi kuoppiin, mutta oikein sellainen sopivan sporttinen. Sitten tuosta luiston estosta, niin se nyt ei ole ehkä ihan niin, miten nyt sanois, ehkä ihan kirkkainta kärkeä, että tuossa kun tekee paikalta kiihdytyksen, niin siinä vaiheessa kun se huomaa, että joku pyörä menettää pidon, niin sitten se dumppaa sitä kaasua aika reippaasti, että siinä tulee sellainen melkein pieni pysähdys, mitä sitten taas niin kuin esimerkiksi Tesla Plaidissa niin ei huomaa minkäänlaista. Ilmeisesti en tiedä johtuuko siitä, että nopeammin lasketaan siellä useampi 1000 kertaa sekunnissa sitä pyörän pyörimisnopeutta voidaan muuttaa, että tässä on vähän niin kuin rouhea se säätö. Mutta mä en nyt oikein päässyt sellaista kunnon dynaamista ajoa suorittamaan, koska nyt on vähän täällä ollut talvikeliä taas, nyt on kyllä onneksi kitkarenkaat alla. Eikä nyt ole tässä kun muutama päivä mahdollista koeajaa tätä autoa, niin nyt ei päästä tonne
mun vakio teille sinne Heinolan suuntaan ajamaan ollenkaan ja myöskin se lentokenttäkokeilut jää tekemättä, mutta kyllä tässä niinku tunnelmaa pääsee, voi sanoa, että alkaa maisema vaihtua, nimittäin tästähän löytyy tästä GT-mallista, tästä on siis takavetomalli ja sitten tämä GT-malli, tää on neliveto, tässä on yli 500 hevosvoimaa, kiihtyvyys 0-100 3,2 sekuntia. Tää on kyllä ihan niinku kiihkeimpiä laitteita, millä mä oon ajanut. Varmaan oiskohan peräti Pladin jälkeen niinku nopeimmin kiihtyviä vehkeitä. Et kyllä tää tuntuu ihan riittävän ripeältä, että oikein semmonen roadster-henki tulee läpi. No nyt sitten tietysti se kysymys, että tuntuuko akun paino. Tässä on 77 kilowattituntia akkua, eli ei mitään ihan mahdottoman isoa. Kyllähän sen painon tuntee, ei tää nyt miltään MX-3 Mazdalta tunnu. Et kyllä se siellä on se paino, mutta niin kuin suorituskyvystäkin voi päätellä, niin sitä painoa nyt on kuitenkin vähän vähemmän kuin keskiverto noissa isommissa tai tehokkaimmissa sähköautoissa, että siinä mielessä on kyllä vähän sitä painoa saatu tietysti auton pienen koon vuoksikin niin pienemmäksi. Toivottavasti teille kuuluu nuo äänet, ne on nimittäin tosi hienot. Tuskin voin liikaa ylistää niitä. Mä en ole yhtään tutkinut, että onko täällä valikossa joku nappula, mistä ne äänet saa pois, mutta voisi olettaa, että kyllähän ne sitten saa poiskin, jos haluaa ihan hiljaisuudessa ajella. Pikalatausteho tästä taisi olla 144 kilowattia, eli ei nyt ihan huippuluokkaa, mutta ihan kelvollinen, eli vähän reipas puoli tuntia sitten kestää se lataus 10-80%. Mutta hyvät uutiset on se, että kulutus on ollut maltillinen. Eli kulutus on nyt ollut sellaista 20-22, taisi mennä jopa 19 jossain kohti tuollaisessa kaupunkiliikenteessä. Et se on ollut kyllä positiivinen yllätys. Et vaikka on nelivetoautoja, mä nyt on pääasiassa ainoa täällä Supersport-moodilla, niin silti se kulutus on pysynyt ihan kelvollisena. Eli semmoisen 350 kilometriäkin saattaa päästä nyt näillä keleillä sitten tällä akulla ja näillä kulutuksilla. Tietysti kuinka raskas kaasujalka nyt sitten on, niin siitähän se riippuu. Ja sitten se toinen erittäin hyvä asia, tässä on tietysti yhden polkimen ajo löytyy, sitten täältä löytyy akun esilämmitys, eli oikeastaan sähköautopuolella ei ole mitään puutteita. Tässä on kaikki mitä sähköautolta voi odottaa ja aika tärkeä kriteeri tälle autolle on se hinta. Takavetoauton Cybersterin hinta lähtee 66 000 ja tämä GT ei tainnut olla kun 6 tonnia enemmän, eli 72 000, jos nyt muistan ihan oikein. Aika kohtuuhintaisesta urheiluautosta on kyse. Mun mielestä tämä on niinku oikeastaan hyvä mittatikku ja toivottavasti myös kirittäjä jo sille tulevalle Porsche Boxsterille, joka tulee ilmeisesti ensi vuonna. Esitellään täyssähköversio siitä, niin mä odotan siltä nyt aika paljon, koska tämä auto on jo näin hyvä. Ja mä uskon, että se kaikki ergonomia on siinä vielä ihan eri tasolla. Ja jos siihen saadaan muuten kaikki ominaisuudet, ehkä hintaa ei saada ihan tähän, mutta jos hinta pysyisi siinä alle 100 000 lähtien, niin se olisi aika hyvä juttu. No niin, nyt mä taas painan jotain. Hetkinen, nyt tää menee tää selkänoja enemmän. Nää on kyllä pikkusen nyt mystiset nää. Eli selkänoja menee kuitenkin alemmas. Mä puhun ihan höpöjän. Mikähän siinä sitten oli, että se ei mennyt eilen. Joo, jarruista piti vielä sanoa se, että ne on kyllä aika pintaherkät, että mä olisin toivonut vähän sellaista pidempiliikkeistä jarrupoljinta, että siinä olisi paremmin tuntua, että nyt ne on vaan sellaiset hyvin herkät. Että vaikea sellainen niinku hidastaa hallitusti, että se on sitten aina vähän semmoinen väkivaltainen se jarrutus. Monessa kohtaa tää on niinku, ei ole ehkä ihan niin hienostunut kuin saksalaiset urheiluautot tai roadsterit, mutta sitten taas kun ottaa huomioon tämän hintaluokan ja se, että tämä on ensimmäinen luokassaan, niin kyllä täytyy taas kiinalaisille nostaa hattua, että hienoa työtä tehdään siellä, että saadaan tällaisiakin autoja kuluttajille näin nopeasti. Tämä selkänojaan säätö on kyllä mystinen, nyt tämä ei taas mene taaksepäin. Siihen se jää. Ei se mene läheskään niin makuasentoon kuin se meni äsken. Okei, se on vähän siitä kiinni, missä asennosta on.
Outo. Vähän on kyllä. Ei ihan logiikka auennut nyt tällä ajolla. Mutta siis yhteenvetona erittäin suorituskykyinen, erittäin hyvät sähköauto-ominaisuudet omaava, erittäin kaunis ja erittäin kohtuuhintainen roadsteri on nyt tää MG Cybersteri, että mä oon kyllä jotenkin tosi yllättynyt tästä autosta. Ja tää on niinku luonnossa vielä paljon näyttävämpi ja kauniimpi mitä kuvissa. Et jos nyt vähänkin on ollut harkinnassa, että olisi kiva hankkia joku urheiluauto, niin ehdottomasti kannattaa käydä tää kokeilemassa. Nimittäin tässä on taas tää suorituskyky kautta tukankuivausominaisuudet, niin hintaan nähden aika lailla kohdalla, että ei nyt ihan äkkiä tuu mieleen ensinnäkään muita kabrioita, joita saisi tähän hintaan. Onko paljon edes kabrioita nyt myynnissäkään uutena millään merkillä tällä hetkellä. Mutta tämä osoittaa myös sen, että nyt ollaan täytetty ne sellaiset yleisemmät autoluokat ja sitten aletaan tulla näihin pienemmän myyntipotentiaalin omaavia autoluokkia ja sitten aletaan tehdä vähän tällaisia erikoisempiakin autoja. Ja se on kyllä hyvä juttu, koska sitten ainakin loppuu se valitus, että puuttuu se ja tämä ja toi malli, niin tästä löytyy nyt sitten avoauto, urheiluauto ja pätevä sähköauto, kaikki samassa. Ja mä voisin hyvin kuvitella, että tällä nelivetosella niin ajaisi ympäri talven tai ympäri vuoden, jos vaan niin kuin tilat riittää, niin tää olisi mun mielestä ihan toimiva peli talvellakin. No niin, otetaan pieni soundchecki tähän kiihdytyksestä. Ei ole ihan sula asfaltti. Mutta käyhä kommentoimassa, mitä mieltä sä oot MG Cybersteristä. Voisiko tässä olla teidän perheeseen sellainen kakkosauto tai kolmosauto? Mitä mieltä oot ulkonäöstä? Ja jos oot harkitsemassa tällaista leikkikalua tai nautintovälinettä, niin käy ihmeessä kokeilee MGtä. Ja mä sanoisin, että se takavetomallikin varmaan riittää kyllä, jos kesäautoa vaan etsii, niin siinä oli 340 heppaa, niin uskoisin, että sekin liikkuu ihan kivasti. Se oli jotain 5 sekuntia 0-100. Siinä saa kuitenkin ihan saman fiiliksen siellä kaupungissa kuin tässä kalliimmaskin. Mutta sitten taas toisaalta hintaero on aika pieni, niin ehkä se kannattaa sitten se neliveto ottaa saman tien. Ja tässä autossa kaikki varusteet oli vakiona. Oikeastaan ainut lisävaruste tähän kyseiseen autoon on toi väri. Tällainen kaunis syvä punainen metalliväri, niin siinä kaikki mitä tarvitaan. Ja yksi kiva juttu myös, niin noi ovet saa kaukosäätimestä, siis avaimen perästä avattua. Mä ensin vähän pelkäsin, että onko nämä niinku hitaat nämä ovet. Et kun sä oot tulossa autoon, niin kestää kauan, että se sulkeutuu ja näin, mutta se ei itse asiassa tulee ihan sopivassa tahdissa ne ovet aukeet. Sä voit avata ne joku sä saavut autolle, niin silloin se on auki, kun sä tuut siihen. Sitten kun sä suljet sen oven, niin sillä aikaa kun se sulkeutuu, niin sä voit kytkeä turvavyön ja lähteä ajamaan. Myös se ajamisen helppous tässä on, että täällä ei ole mitään starttipainikkeita. Ei muuta kuin ajosuunta valitaan ja lähdetään ajamaan. Ja kaikki hoituu automaattisesti. Et se sähköauton helppous on nyt sitten tuotu tähänkin autoluokkaan. Mä en nyt näköjään malta lopettaa höpöttämistä ollenkaan, mutta käy kommentoimassa, käy tykkäämässä videosta. Ja jos et ole tilannut kanavaa, niin käy tilaamassa kanava. Lisää hienoja sähköautoja on tulossa. Pöi pöi! Joo, eiköhän me laiteta nyt katto kiinni, koska alkaa tulla muuten kylmyys. Toivottavasti mun pää mahtuu tänne sisälle. Nyt vähän jännittää.